Se on 2000-luvun alussa laitettu tuo risti niin kuin harrastajien toimesta, en muista nyt nimeä, mutta niillä oli jotakin yhteyttä siihen kotiseutuyhdistykseen, joka... Täällähän on ollut taloja, nyt täällä ei ole mitään ja risti oli ensin tuolla puolella tietä, mutta se on selkeästi väärä paikka, sitten se parin vuoden päästä siirrettiin tähän ja kuin tarkka se nyt sitten on, niin eihän täällä ole juurikaan mitään jälkiä niin kuin taistelusta, että on niin tavallaan umpeen kasvanuttanut. Me ollaan sillä, että mehän tultiin täältä, jos katsotaan sitä teidän karttaa, niin täältä. Ja nyt periaatteessa me ollaan niin, että on Vihreän Täplän kohdalla tai hiukan kauempana tiestä, koska tässä on ne 5 tykkiä on ollut tässä. Tuo Vihreä Täplä oli niin sanottu mulatti, eli 75K9738, eli ekan maailmansodan aikainen niin ranskalainen kenttäkanuna, joka oli laitettu saksalaisen 50-millisen PST-tykin lavetille. Se oli kohtuullinen panssarintorjuntatykki. Sitten nämä punaiset täplät on nyt sitten kaikki, se oli eri komppania, se oli musta 21. tykkikomppania, se oli tämmöinen niin kuin alistus tälle 8. tykkikomppanialle. Nämä punaiset täplät on tässä kartassa, niin ne on 8. tykkikomppanian tykkejä, eli 4 tässä ja sitten 1 hiukan taaempana tuolla, eli sen tien varressa, mitä me tuolta niin pohjoisesta Andreasta ajettiin. Sitten teillä on tämmöinen kartta siellä, mikä perustuu siihen, mitä tämän 8. tykkikomppanian päällikkö, kapteeni Veikko Pyykkö, on Kansataisteli-lehteen 3/1957 niin kirjoittanut tästä taistelusta ja Kauko Tuomalasta. Se tarina sinänsä on aika yksi yhteen se, mitä mä tuossa bussimatkalla teille luin suoraan sotapäiväkirjasta. Se tarina sinänsä, niin siinä lehdessä ei kerro mitään, mutta hän sijoittaa tykin tohon. Ja tää on niinku paras tieto. Sitten on käytettävissä myös sotapäiväkirjan liitteenä oleva peitepiirros, jonka tämä päällikkö on tehnyt hyvin huolellisesti. Hän on erittäin hyvä huolehtimaan sotapäiväkirjasta. Se on paras komppaniatason sotapäiväkirja, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja nyt sitten, että me ollaan täällä ja mä olen tietävinen näistä asioista, niin se perustuu erittäin pitkälti siihen, että päällikkö on aikanaan 44 tehnyt hyvän sotapäiväkirjan, josta löytyy niin kuin valtavasti faktoja. Et te voitte nyt sitten katsoa tämän 30-luvun kartta sillä tavalla, että tie jatkuu tonne. Ja siis vaunut tuli tuolta, me voitaisiin ehkä ihan lyhyt matka kävellä. Käydään siihen Majavaparolle niin, alas. Tonne päin sitä tietä, koska nyt metsää on kasvanut sillä tavalla, että eihän tästä näkisi nyt mitään ampua. Mutta silloin tästä on nähnyt pitkälle, että jos ne ampumamatkat oli tämmöistä 400-600 metriä. Mutta olennaista on se, että vaunut ei päässyt tulemaan mistään muualta kuin tietä pitkin. Eli sillä tavalla Tuomalalle tämä oli niinku hyvä paikka, koska ne kaikki tuli jonossa tuolta. Et niitä vaan sitten siitä yksitellen niinku tiputeltiin. Mutta peli oli raakaa, kun tykki ei liikkunut mihinkään. Niin loppupelissä siinä käy aina sitten just niin kuin Tuomalalle käy. Eli jos asetta ei pysty siirtämään, niin totta kai vastapuoli koittaa hoitaa sen niin kuin pois.